Vedere. Mitäs kykyä sitä sitten? Yllätys. Yllätys. Well, that is good with melee hero. Very good. Your turn to pick. Mä tein, mä otan ton. Joku otti sen, mitä mun piti ottaa. No niin, sekin otettiin. Tee mitä mä. Your turn to pick. Mä no kuolematon. Joo. Tosiaan. Tosiaan. Mitenkään mä ottaisin? Niin turha kyky varmaan, kun... Mikä ei se toimi muilla kuin... Tetrafet. Tuleeko sieltä? No niin, kivaa kun se... Aha. Mä en tiedä mitä mä ottaisin. Toi. No, mä en tiedä pitäisikö mun ottaa heksi. Your turn to pick. Niin turhaa, mutta ei ai. Kyllä se vähän on. Tää on tossa. Niin autopuoli. Takaa itkettämään. Tosiaan. Prepare for battle. No varmaan mä en saa mun buffiani. No, noin kaksi ei sovi mitenkään kyllä yhtä. Seconds to battle. Smooth as silk. The Silk Road beckons. Beckons. Yes. Mother comes.
battle begins. Well, this is pointless. Yes, yes. Yes, indeed. Yes, I'm fruit butter. I'm invisible. Yes. Really? No problem. Yes, indeed. Very good. Very good. Yes. A silken path. Yes. Что instant? Estää väistämisen ja vahingon torjumisen. Paitsi Bristlebackin backia. Bristleback. Tosi kivaa, kun saatat mun lähti. Tää siinä on monta verkkoa. Mitä tää tarkoittaa? Jaa. En mä tiedä. Mitä se tarkoittaa? Lataus. Onks se tollanen nykyään? Okei. Okay. Niinku niin, se oli joku uusi. Smooth as silk. Just a toast, yeah.
flickering. Come to mother. I stalk my prey. Mother comes. Stretching my legs. A silken path. Yes. Yes. My palms are on a tangle. That's not just a fool. Tämä oli virhe. Vörtti. Eiku. Miks mä olis ollut ultini? Auto-attäkkää. Se voi olla oikein sana. Pitäisikö meidänkin ihan kivaa tulisi? Niin. Voi olla ihan yliarvostettua. Mä saan yhtään lästittiä täällä. Se on se kypsää hei. Käytä laukasen mun suojaa, eikö? Nyt tehdään tappamme taas. No. Aina sama virhe. Okay. There's no bounty on you, bounty hunter. Kiitos tästä. Yes. Siinä varmaan tiedän, mitä kykyä mulla on.
Toi kuolee vielä. Kyllä sillä on spin weppi. Value point. Or not. Ah, mitä ihmettä? Se oikeesti kuoli. Kiitos. Taas täytyy unohtaa jotain. Hyvä, että laitat sen kriippiä. Missä sit kaikki? Your bottom tower is under attack. Quickly. Your bottom tower is under attack. Permit. Yes. Taas. Tehtiin loppumaan. Mä tekee niinpä vahinkoa. Kaikin, mä lähden pois. Mitäköhän se tekee? Okei. Ei muuta. Jatkakaa. Mä en tiedä, kannattaako mun ottaa tota. No mä en tiedä, mitä mun pitäis ottaa. Mutta vaan... Dakooni. Tuli kaikki. Nyt mennään puskea sitten. Dakoni! Paraseen sinne tässä modissa, eiku. Your top tower is under attack. No, ei sama. No tää meni hyvin. Näyttiks mä joku? Joo. Radiant structures are fortified. Hyvä. Slaukassu mun. Puncture.
Ehkä mä lähden pois. No jaa, sä oot siellä. Nyt loppu manaa. Ampu! No ei sitten! Miksi? Sä oot kuollut. Tää... En mä tiedä, pitäisikö me saatu sitä siltikään. Oh! Toi oli liian hidas toi kyky. Ei yhtään manaakaan. Your bottom tower is under attack. Mut ei yhtään damakee, mut... Vielä. Tuhotkaa se. Yes. Dire's structures are fortified. Stretching my legs. Miten se yrittää nyt toi yks? Sä et turhaa mä yritän. No! Vitsi! Stunnit. Tämä meni vähän liian... Tää ihan tyhmiä taisteluja tässä koko ajan. No ei siis sillä aikaa farma. Älä nyt rupee kiertämään. Nelkyt sekuntia, se on aika pieni toi kuldo nyt. My brood increases.
Pitäisikö muunkin olla tuolla? Dire's structures are fortified. Your bottom tower is under attack.